No niin, tervepä terve meikäläs, se nimi on Jonttuloksia, terve. Tulo uutinen pari, tästä se lähtee. Sitten lokakuu on jo käynnistynyt aika hyvin. Mä olen jo tehnyt aika paljon videoita. Videoita olen jo tehnyt, mutta en ole tännöstä vielä, että tästä se lähtee tai jotain. Niin. Niin poispäin. Joo. Ai että, 2 kuukautta vielä jäljellä enää tätä vuotta. Sitten alkaakin jo joulukuupia. Ei mene kauan. Ensiksi edetään marraskuu ja sitten joulukuu ja sitten... No. Niin. Tää vien, tää haise vielä pestylle maskille. Eilen mä pesin nämä ennen lähteä kotiin. Tai siis äiti tykö. Joo. Joo. Tätä kirjaa, mitä mä olen nyt alkanut lukemaan teille, niin tän pitäisi tulla joka päivä kello 9 illalla. Että joo. Tämä on esti ollut ihan hyvä kirja. Mä olen kyllä tykännyt. Mä tässä on aika raju story, mut silti. Onneksi menin keikalle. Ja odotin niin kauan, saan kirja. Ei mua haittaa, vaikka se työpäivä meni vähän yli. Se keikka loppuisi jotain vähän ennen 1:30. Nyt mun ja kämpiksen toiveeni toteutui. Päästin molemmat Ville Nurmisen keikalle. Joo, tänään täytyy striimata. No, tässä kuussa mä aion striimaa joka päivä. Joka päivä. Tosiaan. Niin kauan striiman, kun mä olen mennyt jo 1 prestikeen, näin 2 prestikeen. En mä niin kauan jaksa striimaa. 1 prestikeen mä olen
striimaa niin kauan, kun mä olen mennyt yhden spreistikeen aina. Joo, mä olen jo Master Prestige. Pelasin, olisiko ollut tiistaina. En muista, mutta viime viikolla menin ennen syyskuun loppua. Aina menin. Tavoitteena oli aina, että syyskuun ennen loppua Master Prestige, niin siinä sitten kävi. Ja ennen seasonin loppua. Ja ehtisinkin vielä. Ja. Voi olla, että Cold Warin pelaamiseen menee aina ensi vuoden vielä. Sitten kun se on kaikki Prestige pelattu, niin mä siirryn varmaan WW2 pelaamaan 1000 levelille. Mä olen jo Master Prestige siinä kodissa. Mutta on jo vielä pelata jokapäiväisesti sitten WW2, kun sen aika on. Joo. Nyt on jo lokakuun ensimmäinen päivä ilta. Juu. Äkkiä nää päivä on mennyt. Ensi viikon sunnuntaina onkin. Ei nyt sunnuntaina, vaan seuraava sunnuntaina. Sitten on jo Aleksis Kiven päivä.
Joo. Kai mä laitan valot päälle, kun meinasi. Rupeen lukee muutama sivuja taas tuosta kirjasta. Ui. Kyllä. Oi, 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 oi. Miten poistetaan turhat päättäjät? En tiedä. Ai joo, terroria on asennettu, no.
Mut joo, tää video taitaa olla varmaan nyt tässä ja summaru.